moottoreissa on rotua, niin kone kyllä etenee näinkin. Pystyy lähtemään kohteen kyllä ja tarkkoja havaintoja ja opastaa sitten pelastajia paikalle. Tätä nopeuttansa, on siinäkin 50 näyttävät alhaalla, ettei se ihan täysille mennyt. Mutta se on varmaan tämä matala teknisyys, joka asettaa vähän rajoituksia, että oikein raivakkaasti voi liikkeelle. No, se kaikki kyllä siellä on näyttää siltä, että hyvin pariin 2,5 metrin on päästy, mutta hentiinpä oli kone tuolla pilven hapsuissa. Se on siinä ja siinä, että minä otetaan tuon pystyyn, mutta